tänä aamuna herättiin Kotkassa ja päätettiin, että lähdetään ajaan Lahteen päin. Ja en tiedä, mihin mennään yöksi, mutta mennään nyt ainakin päiväksi Lahteen käymään ja katsotaan, mitä tästä Kotka-Lahti-väliltä löytyy. Ja lämmintä on se 29, ei kai tässä muuta kuin ilmastointi saa rullata ja menoksi. Pysähdyttiin tässä Kotkasta Lahteen matkalla autolla tähän Iitin maatilaa. Tori oli tien vieressä ja tosi paljon kaikkia erikoista tuotantoa paikallisilta tuottajilta. Hinnatkin oli ihan kohtuulliset, en mitenkään pitänyt pahana. Ja mahtava lihatiski oli heti kerta kaikkiaan. Hyvin täällä oli väkeäkin. Ostettiin vähän tuosta ruokaa ja syötävää ja uusia perunoita ja kaurahiutaleita ja niin poispäin. Kiva paikka, kannattaa pysähtyä. No niin, nyt parkkeerattiin tähän Lahden keskustaan. Tässä on ilmainen parkki, tämmönen kuin Vesijärven katu. Saa olla vaikka yötä päivää. Ja tähän me jätetään auto ja lähdetään kävellen keskustaa kohti. Olikohan tähän nyt se Vesijärven puisto sitten. Ja tässä parkkipaikan takana kuitenkin. Lähti. Teillä olisi mukava käydä virkistäytymässä. Mitäs täällä Lahden torilla on? Kaffia ainakin saa. Ja jotain jäätelöä varmaan täältä ostetaan. Lauan tää päivä niin ihan kivasti väki. No valtava tässä. Mä otan jo pienen mansikkaan. Siinä on Korea. Meppä kylpyä sen. Kyllä tässä takuulla joku on Lahden keskustassa käynyt kylpemässä. Muuten aika rauhallista. Mennäänpä eteenpäin. Kaupungin sähkölaitos on siinä vanha komea rakennus. Aika ruuhkaiselta vaikuttaa Lahti. Täällä on joku kansainväliset ruokamarkkinat, missä käydään katsomassa. Parin ohjeiden kysymisen jälkeen löydetään ehkä perille. Nyt ollaan jo näin lähellä. Saimaa. Padasi on plus 31, mutta vesi on varmaan 24 tai jotain.